No sitten se toinen ulkomaan kuusi, eli Douglas kuusi. Ei mulla tätä paljon oo, mutta ihan mielenkiinnosta laitoin silloin aikanaan kasvaan. Tää vaatii kans yhtä hyvän kasvupohjan kuin toi lehtikuusi. Ja sekin on se nyt jonkun verran, niin noi oksat tosta kuollut, mutta näistäkin täytyis kyllä sitten tulla oksat ottaan pois. Tossa on aika hyvä näkee, että kun se on päässyt niin oikein kunnolla kasvuvauhtiin, niin on se siihenkin nyt melkein se puolen metrin kasvun laittanut, mutta niin tälläkin kohteella on sitten niin toi mänty tekee kyllä vähän hallaa, että täytyisi noita mäntyjä ottaa tuosta viereltä pois, että jos sitä haluaa tätä Douglas-kuusta niin kasvattaa, niin kyllä niin siinä täytyy noin männyt ottaa pois. Ja muutenkin niin tämä alue, niin kyllä mä tämän mönkijällä tuun tekeen, että tämä on ihan hyvää aluetta tuohon mönkijän hommaan. Ja sitten tästä nyt ainakin saa semmoisen kuin haluaa, kyllä mä vähän tiheestä meinaan jättää. No nyt samaan aikaan istutettu nämä lehtikuuset ja Douglas-kuuset. Että nyt tälläkin nyt on 14 senttiä rinnanhalkasi, että on se tääkin hyvin lähtenyt kasvaa, mutta tällä kohteella niin toi lehtikuusi on niinku huomattavasti innokkaammin lähtenyt. Mutta eiköhän me tänne nyt saada sitten joitain Douglas-kuusiakin. Sitten kolmas ulkomaalainen puulaji, mitä mä oon käyttänyt, niin on musta kuusi. Tässä on nyt pihalle laitettu yksi. Ja mä oon nyt sitten tuolle turvemaalle, mä nyt oon yhden kerran istuttanut niitä, että tää on nyt lähinnä semmonen niinku massapuu. Mutta kokeilu tämäkin. Tässä on mun ihan ensimmäinen Douglas-kuusi, minkä on istuttanut. Se on ollut jotain 90-luvun alkua. Mä sitä maa- ja metsätalousmessuilta. Siellä oli taimia myytävällä. Ne oli jonkun varmaan 15 markkaa, kun ne nyt oli. Sitten, että niitä sai ostaa. Ja mä ajattelin, että mä yhden tämmöisen kokeilen, että minkälainen se on. On se nyt pituutta ottanut ihan hyvin. Ja on se kyllä tässä hyvin kasvanutkin, että on siinäkin nyt jo 20-21 senttiä. Sitten mä oon tästä ottanut noin oksa pois, että niin mä halusin nähdä, että minkälainen, mitä se sitten tekee. Ja kyllä se on niin kuin aika hyvin tommosen pihkatapin, se on siihen oksan päälle kasvattanut. Ja ei ole tullut sitten enää semmosia niinku poikaoksia. On siinä nyt muutama tullut, mutta ei ole tullut paljon. Tässä on tämmösiä nystyröitä näissä, niin nää on pihkaa täynnä, että tää voi olla kans hyvin mielenkiintoista puuta sahata. Tää Douglas-kuusihan on semmonen, Keski-Euroopassahan tätä on aika paljon ja se on lähinnä semmonen pakkausmateriaalipuu. Mulla on kotona jompaa kumpaa, se joko lehtikuusta tai Douglas-kuusta, niin sahattua, niin sitä isompaa lankkua, niin mä otan siitä kans video, niin vähän näette, että niin minkälainen se sitten on, kun se on sahattu. On semmonen kans 90-luvulla pihaan istutettu lehtikuusi, niin on siinä kyllä aika kova ollut vuosikasvu, kun 28 senttiä on jo rinnan halkasijalta. Ja toi lehtikuusi se tekee tämmösen, että kun niistä ottaa noita oksia, niin sieltä rupee sitten tommosia oksavesoja tulee hyvin herkästi.